Kontso. Niin. Mut nehän eros ne tota, se oli Santtu kanssa se mies ja sit se oli Linda se. Se nainen. Joo. Ne eros sitten ja sit se oli Linda, mä kuulin se oli Lindan vanhemmilla sitten loppuajan. Mut ihmiset on niinku ne ei silleen vaan nyt kun on tota kauemmin kasvattanut enemmän kasvatteen, niin sitä täytyy vaan jotenkin niinku ikään kuin sulattaa se, että jotkut ihmiset ei vaan niinku ne ei niinku funtsaa sitä.